Nimi Heimo Hiekkanen, ikä 88. Aloitan aamulla aamukahvin ja syön jotain ja aukasen tuon tabletin ja katselen edellisen illan tapahtumat ja sieltäkin uutiset. Ja lähtökohtana on vähän se, että mitä pahaa ne on yön aikana taas tehnyt maailmalla. Sitten menen Googleen ja katselen semmoisia, joita on tullut päivän mittaan itselle kysymyksiä, että mitä tuostakin asiasta pitäisi jotain tietää. Mä hankin tietokoneen, mä olin 73-vuotias ja ajattelin, että mä olen silloin jo aika tavalla jäljessä tässä, että onnistuuko se yleensä multa. Totesin tänä päivänä, että ilman sitä tätään ei maailmasta tietäisi mitään. Elämäni parhain ostos.